Kiitos paljon. Jo, susi! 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 Karkuun. Mä sanoin, että ei susia. Mitä mä sanoin? Chatti, mitä mä sanoin? Kun me tultiin tänne. Ei susia. Mitä vaan. Mut ei susia. Meidän on pakko kohdata se susi. Vai onko? Katsotaan, ollaanko me oikealla reitillä. No ei. Meidän pitää kohdata se susi. Ei vitsi. No tänne nopeasti piiloon. Ei oo totta. Okei, valoisesta paikasta valoisaa paikkaa. Sit juosta. Juosta. Ei vitsi. Ei vitsi. Valo. Oh, se susi on siellä. Se susi on siellä. Mitä jos mä teen näin? Hyvä. Sä osuit suteen. Lataa. Ei! Ai. Okei. Noniin. Sori susihukka. Ei enempää. Ei sit enempää, Jouko. Mitä mieltä? Chatti on niinku hermonsietokyky susia vastaan. 100%. Siis tää oli maailman traumaattisin Tivoli-kokemus. Kiitos. Sanoisin arvosanan 0/5. Ei. Nyt kuuluu taas ääniin. Täällä pitäisi tossa. Miksei yksi? Juokse, piilu. Mä en uskalla pelata tätä, tää on niin ahdistavaa. Voin käyttää... Okei. Ai save pointistakin voi mennä valot. Sehän on siistiä. Ei se toimi. Se ei toiminut niin kuin mä halusin. Se ei oo totta. Ei oo auki. Au. Siitä sait. Ei, se toinen ei kuollut. Okei. Ne voi kuolla. Mut me ollaan hengissä. Mitä mieltä ootte siitä, että käytä panoksia, käytä kaikkea niinku säästeliäästi. Niin miten toi meni teidän mielestä? Ihan vaan näin niinku kaverin puolesta kyselen.